Moikka ja tervetuloa Susi TV:n pariin. Ja tässä on Minecraft Lego setti. Hieno Minecraft Lego setti. Ja tässä on nimittäin 3 ominaisuutta. Ja tämän nimi taitaa olla mehiläisfarmi. Ensimmäinen ominaisuus. Ei mennä vielä ominaisuus. Katsotaan ensin, mitä tässä tulee ukkoina. Tämmöinen kyläläinen. Sitten tämmöinen ampiaiskuningas tai mehiläiskuningas. Ja sitten pikkulammas. Ja sietenkin paljon mehiläisiä. En mä niitä nyt jaksa ottaa pois. Pannaan nämä nyt tänne takaisin. No niin. Täällä on tämmöinen puu. Näytetään itse asiassa teille edestäpäin. Ja kun tästä puusta tää nostaa, niin täältä alhaalla on tämmöinen tila. Siellä on mehiläinen. Ystävällinen mehiläinen. Ja sitten täällä selässä nää liekkuu. Ne saa jopa tälleen ylöspäin. Näyttää, että tällä on korvat. Ja viimeinen ja hurmaavin ja toiminta. Kun nämä mehiläiset on vihaisia, niin tätä tämmöistä pyörittämällä ne pyörittää ihan villinä. Meillä on tuommoista punaista tuossa. Sitten täällä pesässäkin on yksi mehiläinen. No niin, mutta eikös tää video voisi olla tässä ja ei muuta kuin ensi kertaan. Moi moi!